My own brothers died tragically as well, truth be told. It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about. But Bob eluded me, until I heard he was riding with the Wild Bunch. Ja hyvä katsoja, tervetuloa seuraavan Call of Juarez-jakson pariin. Seuraava missio vaikuttaa olevan jonkinnäköinen junahomma. I'd been on their trail for months, ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. Tästä ollaan Bighorn Mountaisilla. They were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid, and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant Slow all to myself. motion. Hyvät slow motionit oli. Gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right. Täällähän on juna pysäytetty sillalle. Aikamoinen meininki. Tuonneko meidän pitää mennä? Ei sais. They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. No hyvin on kyllä pysähtynyt. Tänähän on skillejäkin, mitä voisi laittaa. Onko täällä vielä jotain? Otetaan joku tommonen. Engraved Ranger, oh yeah. Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above, so I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. Oh ass, sanon minä, oh ass. I was determined to make that shit. son of a bitch Bob pay for what he did to my brothers. Aikasmoista. No mähän voi pudota ihan millä hetkellä tahansa. Oh fuck. Oh fuck. Kanava bitch. No. Siinä oli taas henkikulta aika lähellä, että ois kadonnut. Niin täällä on niitä kollektipliäkin tässä näissä kentissä. Niitä pitää taas koittaa täältä kerkkyä. Ketä nää on? Se on mukavaa. Golden Rifle, Saved-off Rifle, joo. Quick Shooter, Saved-off Shotgun, en vitussa. Eihän me nyt näillä mennään, eikä mutista. I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. From there, I had to negotiate an even more precarious route. Jaha. First, I would need to get my ass out of there.
Jos tarkkaan katsotte, niin ensimmäinen luoti meni taivaan sineeseen. Tässä on joku tämmönen jännittävä tää mouse-nopeus taas. Se taitaa olla ihan liekko RAV-inputilla jopa. Ainakin sen tuntuinen se on. Lintui. Ottakaa te hyvän vai pahan ilman lintui? Tässä pitää varmaan tehdä lololol. Oi oi. But in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. Taatanan desperadot. Where are you? Ei me nyt saved offia oteta. Me otetaan nyt vaan 2 pistoolia ja sillä hyvä. Come at me, bro. Come at me. Mä itse asiassa mietinkin tossa aikaisemmissa tehtävissä, että kai tässä nyt 1 junaryöstö saadaan ja vihosta viimein. Koitan katsella, että jos täällä on jotain mielenkiintoista, mutta voi olla, että ei ole. Lähinnä ne collectiblet kiinnostaa. Stoinks! Fuck off, you son of a bitch. You ain't that slick, brother. Oli kaunista se. Tuota on muuten 2 kertaa otsaan, koska mielestäni se ensimmäinen osui kyllä kanssa. Mutta ase häneltä pois kädestä. Is there any more of you? Täällä liehuu siihen malliin tuo, että sitä saa varmaan ropata. No mehän ropataan. Kuinkahan vittumainen bossi on tässä kentässä? Come on. Siellä on. Melan. Laitetaan pikku tommonen tujaus sillekin headshottia, niin kyllä siitä desperado valmistuu. Mitä täällä on täällä? Shotguni. Tuo on vaan toi double barrelti tässä. Sehän olisi, mä en tiedä oliko mitään pump actioneita silloin vielä keksitty, kun Villisälännessä oltiin, mutta se tulinopeus on pikkasen liian hidas minun mieltymyksiin. Oho. Siitä ei jäänyt hirmuisia tähteille siitä junasta, mutta ei se haittaa. Täällä on collectible. Stoinks. Tää on vähän vielä ammoja keräillään. Engraved Rangerin saisi ton quickshooterin vaihdettua. Mä kyllä tavallaan tykkäänkin tästä quickshooterista. Se reload on kyllä niinku mukavan vauhdikas. Nimensä mukaisesti kyllä quick. I kept hoping the law would show up and give me a hand. You mean like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns ablazing to help? Eivät varmaan tulleet. Nope. No ehkä tuli. Sundan se Kid ja Butch Cassidy ja kaikki tulivat. Mikäs siinä? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome, as usual. Joo, harvemmin tässä kai kummosia alluja tässä pelissä saada.
Selkään ammumme. Rehellisesti ammumme selkään. Ihan sama kuka olet. Jos se mahdollisuus sen suo, niin kyllä myös sitten ammutaan vaikka munillekin. No se on todistettu jo, että munille ammutaan. Ei muuta kuin rumat naamat näkyviin, niin laitan niihin muutaman luotihipun. Se headshot-kunneri ei kauaa elänyt. Hei, a nugget. Is nearby. Mutta missä? Siinäpä kysymys. Se on tuolla sisälläkin toki. Tässä on vähän semmosia mestoja, että se voisi olla myös täällä ulkopuolella. Tuonne ei kyllä pies. Voiko se olla katolla? Tänne katolle vaan oikein piäse millään. Ja se tuolla sisällä varmasti jossain on. Eipäs siinä pienessä huoneessa paljon ukkoja. Siinä oli sekretti. Ensin mennä ohitse. Let's go. Oh, Jesus. My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? Chase the Wild Bunch. Täällähän dollareita sataa. Only a few stragglers were left. I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. Otetaan vähän Gatlingia. Tuolla on mies. Tuolla on mies. Välillä on niin suttua välillä nämä minun reseidit, että se kyllä tosiaan antaa oman vaikeutensa tähän hommaan, mutta sen takiahan ne asennettiinkin, että saadaan vähän lisää haastetta. Ja sitten junavaunu lensi minua päitin. What the fuck? I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. Ei helvetti. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry, and maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. Olen niin keskittyneessä tilassa, ette uskokkaan. That very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. Eikö niitä ollut sitten täällä ollenkaan alun perinkään? Perskuta! Down there for many years, but I'm sure you already know all about that. Se menee aika hyvin. Otetaan seuraava sitten. Ei ollut boss battle ollenkaan, mutta luultavasti seuraavassa on. Hiki virtaa jo otsaa myöten, kun mietin sitä. To hell. I tried to find Bob Bryant, but it was as if he'd disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. Maa on niellyt Bob Bryantin. Ei ollut ollenkaan intro-kutskeneja, siis — mikä se on se, videota tässä välissä.
Ehkä tämä on suoraa jatkoa sitten tuosta äskeisestä tehtävästä, se ei tarvinnut. Bob Bruant on vielä jossain saamatta kiinni. En tykkää näistä kallion muodoista. Siellä kun te siellä keskustelette, niin onko täällähän nyt tämmösiä skillejä, mitä voi ottaa? More damage during concentration. No miksei? Kyllähän nyt semmonen voidaan aina ottaa. Kerta tarjolla on. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside Parachute, Colorado. Parachute, Colorado. Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down. Let hell rain down upon these heathens. Vähän lisäpisteitä. En ole ihan varma, että tekeekö noilla pisteillä edes mitään, mutta tulipahan ammuttua. Oli niin kova paskahaju, että tiesi, että se on lähellä. Mut sitten ymmärsin, että sehän oli minä itse. Mä piirtänyt tänne jonkun merkin. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. Tuossa saattanut olla kollekti kyllä tuolla kämpissä, jos sitä olisi vähän tutkinut. No, se on semmoista se. The plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. On siellä muutama DND siellä sieltä rakenteessa kiinni, joo. Ai perkele. Curry was considered the wildest of the wild bunch. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only 5. Hän oli aikamoinen mies sitten se. Voitan katsoa, että joko täällä näkyy ensimmäiset teutonit juoksemassa, mutta ei ainakaan vielä. Kid Curry had bragged to a whore how he was gonna rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me. Miksi tää on vähän sen oloinen silta, että... So I decided I'd best be careful confronting those bastards. Niin, tää vähän sen tuntunen silta, että tarviiko tää mitään dynamiittia, kun... Nyt vähän natisee liitoksi. Jaha. A moment later I saw a ladder that somehow had escaped my attention. Don't worry, I know what I'm doing. Missä te keskustelette? Niin siihen. Bunch did not take kindly to my presence and attempted to blow my head off. Niinhän ne varmasti koittaa. Found a number of new recruits to bolster their ranks. Guess there's always desperate men willing to trade their lives for stolen treasure. Tuotako ei pysty disarmaamaan ennen kuin teitä on ammuttu. The first bundle of dynamite. I decided I might as well remove the other one. Joo, minä olin liian aikaisessa. Maailma muuttuu silmieni edessä. Eikö se yksi jää yllä siinä sinä olet? 3 olin laskevina, niin joo. Jaha. Tää on kyllä kohtalaisen hyvä tää rifle tässä pelissä tällä. Useimmat tilanteet hoituu.
Come on! Headshot. Käypä teitä nyt syntyi taas jostain. Vieläkö teitä oli yksi sitten siellä? Sieltä se juoksee. Suoraan tuli linjalle. Taistelumusiikki soi. Voisi ehkä olettaa, että teitä vielä on. Tai lisää ehkä tulee. Tuolla joku ase bugittaa tai jotain, kun niin uskomaton meininki. Ammuksia on paljon tarjolla. Shotgunneri oli siellä odottamassa. Jaha. It must have been terrifying trying to make your way across. I was sweating it a bit, but then I noticed a footbridge tied up on the Oh, yeah. so I shot the rope. Of course, I had to tread carefully. Otherwise, I could, well, die. Niin voisit. Ei niin taisi käydä. Voidaan vähän skouttailla, että onko täällä taas jotakin ukkoja vastassa. Tai vaikka akkoja. Funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Mitäs siinä? Monenmoista ukkelia joka suunnassa. Are there any more of you? Hyvän näköinen. Hauska tommosia. Aha. Tommosia partikkeleja tuossa ilmassa, niitten animointinopeus on vaan jäänyt vähän ehkä hitaaksi. Jaha, täällä on taas shotgunneris. Siihen parhaiten rifle otsaan. Tokenee aika hyvin sille. Ihan kuin taivaan sinne se menis kaikki ammukset, mutta millä ne joskus löytää kohteensa nekin. Ja minä on dynamiittiakin tosiaan poiminut jossain vaiheessa, mutta ehkä mä nyt en täällä uskalla sitä heitellä, kun voi olla, että räjähtää pian koko perkeleen silta. Piercing shotilla. Sinne putos. Täällä on joku hattu jäänyt ilmaan. Kohta varmaan tulee taas joku shotgunneri. Jaha. So I proceeded onward to realize that way just wasn't gonna work. I needed an alternate path forward. Alternative path forward. Vähän aikaa kattele, että spottaanko me missä toi on toi. Collectible. Liekko se tässä tämän päällä, jos tuossa. Pitäis varmaan päästä niinku tänne. Mitä tapahtuu?
Siitä pystyy niinku klaimaamaan johonkin. Siis tästä voi niinku klaimata. Miten helvetti? Onko se niinku... Tähän pakko olla joku bugi. Sitten se jää tämmöten sen välitilaan, josta kuolee. Se on bugi. Niin sitten meidän pitäisi niinku... Mennä vaan täältä. No nyt näyttää jo paremmalta. Jostain syystä tässä oli tämmönen huonosti toimiva lätteri. Se on varmaan, olisikohan toi niinku se menee liian syvälle tohon rakenteeseen. Devailta jäänyt semmonen huomio tekemättä ja sen takia se heittää silleen keskelle geometriaa se ukoon. Luckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw something that concerned me. Onko täällä karhu täällä keivissä? There was a long burning fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. Uh-oh. Uh-oh. Siitä piti ottaa yksi tuommoinen. Ai saatana. Kato, pitää käydä sitten keräämässä vähän myöhemmin. The burning fuse was so damn quick. I had to run like the wind. I almost had it, but no. Thought I was gonna have a coronary when I lost sight of those sparks. Get off the bridge! I knew that failure meant boom. Then, finally, at the last moment. Whew. Of course, I was successful, or clearly I wouldn't be talking to you folks here today. Nice. Nyt kävelemme koko matkan takaisin, koska meillä on secretti tuolla. Tosiaan en ole varma, kerääntyykö se siinä, kun otin sen ekalla kerralla. Ai tämäkin on jo purkaantunut, sepä mukavaa. Emme hae secrettiä. Let's disarm the bomb. Well, it was a touching reunion. But by this time, I was thoroughly exhausted and dragging my ass as I was not a young man anymore. Onkohan paska bossitaistelu täällä odottaa? Minun mielestä voisi vaikka säästää minut bossitaistelulle. Olisiko täällä joku uskomaton easter egg, josta ne juoksee? Jaa, ei ollut. Harmillista. Siellä olisi voinut olla vaikka 15 secrettiä odottamassa. Or more precisely, they found me. No onpas teillä pahat mielessä, perkele. Joo. I got this now. Tullaan vaan pois siitä keskeltä. Ja sittenhän myö
saadaan tämmönen hyvä yliote tästä tilanteesta, kun ei tarvii väistellä joka suunnasta tulevia ammuksia. Otetaan vähän lisää rifleammoa tuosta. Ootkohan se nyt tuolla ylhäällä vai alhaalla? Täällä oli ainakin pari jätkää. Siellä menee joku Sundance Kid, mutta se pääsi nyt hengestä. Olisikohan sillä muuten rifleammoja, voisi käydä katsomassa. Rifleammo, rifleammo. Just when I thought things were gonna get worse, Kid Curry opened up on me with a goddamn Gatling gun. No niin. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. Jos vaan odotetaan, että se loppuu ammukset ja mennään sitten sinne. Kutsutkohan sä kuinka paljon kaikkia ihme alaisiasi. No, täällä näitä juoksee. Tää ekana hommana hoitaa melkein nämä kaikki lakeejat tältä pois. Koska ne on melkein suurempi uhka kuin tuo paikallaan oleva turre tällä hetkellä. Toki sitä ei tiedä, vaikka niitä tulee vaan lisää ja lisääkin koko ajan. Se on ihan täysin mahdollista myös. Located some dynamite. I still, however, had my work cut out for me. Ei ihan taida ylettyä. Tuossa olisi kyllä tommonen kivi, mistä voisi ehkä ylettyä. Ihan varma, että osuuko tuo mihinkin. Tuo ei ainakaan osu. Jaha. Aha, vieläkö teitä tulee? Tässä on sekrettikin jossain. En kerin edes tajuaan, kun tässä oli niin kova meininki. Onko se jossain näissä laatikossa? On. Ammupas nyt ne laukauksesi. Stoinks? Oh yeah. Ei kummosia tee kyllä dynamiitti tähän miehen. Aha. Siinä oli tommonen quick death homma näköjään. Vai niin, vai niin.
Täältäkö tuli 3 miestä? Ehkä 4. Nope. Ei taida mennä tuosta ammukset läpi, kai se vaan pitää dynamiiteilla hakata. Kai sä joku kaverin tänne lähetit, joo. Jaha. Olisikohan se kuule... Olisikohan se kuule duelin aika. Sieltä se jo menne rääkyy. No, duelihan se. Olen taas niin keskittynyt tähän, että ei pysty minkäännäköistä kommentaaria kyllä teille antamaan. Jaha. Ei muuta kuin koitetaan uudelleen. Nyt ei pitää keskittyä kyllä tähän. Tässä joutuu 2 eri tämmöistä asiaa pyörittää, niin se minun putkiaivoilleni aivan uskomattoman iso työ. Oli lähellä. I was just a bit faster. I was just a bit more faster for a guy. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. Yeah. He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. See you in hell, bitch. Those were his last words. Hyvä katsoja. Kiitoksia jälleen seurasta. Taas on pari tehtävää väännetty. Call of Juarezia. Mitähän vielä matkalle sattuu, sitä ei kukaan tiedä, mutta se selviää sitten seuraavassa osassa. Kiitos paljon seurasta. Nähdään taas. Hei hei.